Today's video is a highlight of a Resurgence game that we had as a quad that has it all. There's controversy about the helicopter, sick kills, daring saves, a good communication, etc, etc. But the key on this piece is the AS VAL that I think is the best gun at the moment for close range combat. I might drop a loadout on that soon. Communication is gonna be in Finnish, so you'll have to deal with that. Enjoy. Viemään pois! SPR! Jaha. Tää on se pohjakerroks. Meillä ei oo rahaa. Piu! Täällä on säätseli ylimäärin. Viemään. Saako vähän rahaa, Membail? Tapoitte kaikki. Ne oli siinä koko ajan. Missä on sä? Eikö sinun ammuttu päästä josta? Ai tää on sisällä vihu. Droneen jätkä. Kiitos high alert. Mä saatoin vaihtaa sinä tohon. Tää tuli äijä, ei lähelle. Tossa. Se on stuneissa, se on stuneissa. Jos nää kallion alapuolella. Vittu tää tuntuu. Tässä talossa, talossa. Freikattu. Kaks jätkää siinä. Joo, sen vasemmalla mihin mun granaatti lenttä. Freikattu. Tää on nyt. Okei, poskettaminen. Alhaalla. Mietun. Oh. Tää portteessa! Mielen krokki! Ei muuta loppuu panokset! Siinä vika ei! Rappus! Toinen nosta! Nosta osi virs! Hyö sitä! Vittu kun kerkee ladata! Mie tarvii nosta, mulla ei mitään. Vihu. Mistä? Alakerran ovi. Se on preikat. Ja vihuja. Ammusin pää yli. Stoppin power AS väli. Huon älytä. Te varmaan syntytte vielä. Täällä on kyllä pleittiä ihan joko. Onks ala... Tässä on viu! No. Meni ylös! Täällä! Hyppäsi sen. Parseli. 10 sekkaa. Vai. Ei tuu oikeeta, katso ikkuna. Ei tarvitse ilmo takana. Kaksikkaa downissa sun yläpuolella on se. Tuolla katolla. Yläkerta. Oranssimerkki, katto. Vio läpsille. Vittu kun siihen osuu. Mikä sillä näin klinttiin näkyy? Tarkka katolle, kahki. Tuonne. Ai, meo. Hyppäs. Helikopterilla katolla. En tuu. Mukana? No niin, ilma. Kyytti. Menoks. Niin se on. What? Meidän helikopteri räjähti. Vapeus pääsit nostaa, mutta mä oon täällä alhaalla elossa vielä. Laatikon takana piilossa. Mä tapoin kaikki tänne katolle. Vape! Siinä on kopissa äijä ilmari. Tiedän.
Mä rouva pe- maahan! Siellä eessä näkyy yks. Tänkkä mä toiselle puolelle ja käsiltä Ilmarin luoksi. 3v3. Katolle tuli nyt knokki! Jäi! Mitä pohja kaikki! Älytön! Mitä vittua sillä rantatalossa tapaa? En tiedä. Ne tuli... Mitä vittua, mitä vittua sille meidän helikopterille tapahtuu? En mie tiiä, myös tuntuu, että... Miten siinä selvisi ilmo siitä? Te vaan ajoitte sen satana helikopterin päin sitä seinää. Ei, mie ajoin siihen katolle. Oli kuskina. Mie ajoin siihen katolle ihan normaalisti. Minun näytössä se näytti silleen, että se menit vaan nokka alas suoraan sitä kattoa. Ei, siis minun näytölle mie tuli ihan normaalisti siihen. Mie lensin kouppaa, sit mie käänsin sen nokaa ylöspäin ja laskeuduin vaan siihen. Semmonen niinku... Mitä on perus semmosia... Ei noin kohta saa mennä helikopteri. Mut siis hyvin mie tapoin siitä sit ne kaks muuta, kun ne kattoi, että mitä vittua tässä tapahtuu. Ne ihmetteli kanssa no, ihan samaa.